Olen Krista Kosonen ja olen mukana Suomen lasten ja nuorten säätiön sekä DAVin yhteishankkeessa. Toimin Chest-lähettiläänä yhdessä Anna Puun kanssa. Kierrämme ympäri Suomen kouluja, puhumme itsetunnosta ja unelmien tavoittelusta ja kerromme oman elämäntarinan. Mä muistan, että siitä tuli hirveästi palautetta. Se on ensimmäinen semmoinen tavallaan ulkonäköön liittyvä palaute, minkä mä muistan tosi selkeästi. Oli se, että kun mulla rupesi se lapsen pyöreys häviämään ja musta tuli semmoinen teini, niin sit siihen kiinnitettiin huomiota, siitä sai jotenkin hirveästi positiivista palautetta. Ja se on ehkä tälleen, kun jälkeenpäin ajattelen, niin se on aika vääristävää, että ylipäätään niin selkeästi kommentoidaan ja huomioidaan sitä, että joku on lihonnut tai laittunut. Ja se on kyllä aiheuttanut ehkä omassakin päässä aina semmoista, että jotain vastaan joutuu taistelemaan. Kauneuteen liittyvä muisto nuoruudesta. Aika masentavaa, että ensimmäisenä tulee mieleen jotain rumuuteen liittyviä muistoja, eli semmoisia kommentteja, mitä on jotkut sanonut. Ehkä useimmiten pojat. Niin kun mulla oli näitä ihastuksen kohteita, jotka sitten nimitteli mua erinäisillä imartelevilla nimillä, niin kuin Korstoksi ja Kaksoisleukakristaksi ja Empire State Buildingiksi. Mä oon jo vuosia pitänyt mielessä Edith Södergranin semmoista ajatusta, kun itseluottamukseni johtuu siitä, että olen löytänyt ulottuvuuteni. Ei ole minun asiani tehdä itsestäni pienempää kuin olen. Minkä mä miellän sillä tavalla, että ne ulottuvuudet on päivästä riippuen eri. Joskus ne on pienet, joskus ne on koko maailma, mutta aina pitää tehdä parhaansa, mutta aina se paras ei ole samaa kuin jonain toisena päivänä. Mutta ei pidä ottaa niitä asioita itseen. Se ei ole itsestä johtuvaa, että minä olen huono, vaan jonain päivänä ne ulottuvuudet oli vähän pienemmät. Ja itseään ei kannata mollata, koska aina löytyy myös niitä tahoja, jotka on valmiita tekemään sitä sun puolesta. Mutta itseään kannattaa kunnioittaa ja rakastaa ja pyrkiä vaan tekemään asioita ja ratkomaan ongelmia, eikä haukkumaan sitä ihanaa itseään, mikä on.